Tänään aiheena pyörän ketju, kuinka pitkä sen pitää olla ja miten se katkaistaan siihen oikeaan mittaan. Morjes. Pyörän ketjuhan kannattaa vaihtaa uuteen riittävän usein, jotta se ei kerkeä kuluttaa rattaita pahaan jamaan. Sä pystyt ajamaan useamman ketjun ennen kuin sun pitää takapakkaa ruveta vaihtaa ja pari takapakkaakin ennen kuin pitää taas eturattaita vaihtaa. Ja miten se ketjun kuluminen määritellään, niin se on venymämitta. Ja siinä on olemassa tämmöisiä tulkkeja. Tässä esimerkiksi on rekordin ketju, johon toi puolikkaan 0,5% tulkki menee lävitse, eli tarkoittaa sitä, että ketju on sen 0,5% rajan ylittänyt, venynyt sen verran, ja se pitää vaihtaa uuteen. Jotkut ajaa tuohon 0,75 asti, mutta toi 0,5 on ainakin semmoinen varma raja, milloin ei vielä tapahdu vahinkoa sinne rattaisiin. Sitten kun sä ostat uutta ketjua siihen pyörään, niin niitähän ei joku muuttama eri pituutta. Tarkoittaa sitä, että käytännössä sä joudut aina katkaiseen sen uuden ketjun oikeaan mittaansa, että sä voit käyttää sitä. Ja paras tapa tietysti katsoa, että miltä kohtaa se pitää katkaista, niin on siitä vanhasta ketjusta laskemalla joko siitä noiden lenkkien lukumäärä, tai sitten ihan konkreettisesti laittaa ne vaikka naulaan roikkuun seinälle ja katsoa, että mihinkä asti se vanhan ketjun pää yltää. Se tietysti täytyy huomata, että koska se on venynyt se vanha ketju, niin se yltää vähän pitemmälle kuin se kohta siinä uudessa ketjussa, mutta ei se niin paljon venynyt ole, että sä lenkeissä menisit sekaisin. Jos sulla jostain syystä ei ole käytössä sitä vanhaa ketjua, niin se pystyy kyllä tietysti sen pituuden määrittämään ihan kokeilemallakin siitä pyörästä. Eli ensin laitetaan ketjut kummastakin päästä pienemmälle rattaalle, ja silloin sen ketjun pitäisi kulkea siten, että se ei lähde hankaan itseensä vasten tuolla takavaihtajassa. Eli siihen takavaihtajaan jää pieni jännitys. Taas jos rattaa pistetään toisinpäin ristiin, iso eestä ja iso takaa, niin sen ketjun pitää ylettyä yhteen siten, että takavaihtaja ei ole vielä ihan ääriasennossaan. Eli siihen pitää taas jäädä vähän joustoa. Vielä ennen kuin lähdetään sitä ketjua varsinaisesti katkaisemaan, niin pitää tarkistaa yksi asia, nimittäin se, että millä konstilla me aiotaan liittää se ketju takaisin yhteen. Se nimittäin vaikuttaa siihen, mistä kohtaa me se katkaistaan. Eli jos sä meinaat yhdistää ne ketjut käyttäen tätä liitostappia, mikä tulee sen ketjun mukana, niin sun pitää katkaista ketju tietysti sitten siten, että ne on erilaiset päät vastakkain, jotta ne sopii toisiinsa. Ja tämä tappi muodostaa sitten yhden nivelen siihen ketjuun. Jos sä taas meinaat käyttää tämmöisiä ketjulukkoja, niin sun pitää tietysti katkaista ketju siten, että on samanlaiset päät vastakkain, koska tämä ketjulukko tulee muodostamaan yhden linkin tähän ketjuun. No sitten kun me vihdoista viime päästään katkaiseen sitä ketjua, niin siihen tietysti voi mielikuvitus keksiä monenlaista konstia, miten se voisi saada tehtyä. Mutta itse asiassa sitä ei saa tehdä millään muulla kuin siihen tarkoitetulla ketjutyökalulla. Nimittäin jos se jotenkin vaurioituu se ketju siinä hommassa ja se hirttää kiinni tuo vauhdissa, niin se voi pahimmassa tapauksessa olla vaikka hengenvaarallinen. Mulla on tässä tämmöinen suht edukas PPPn ketjutyökalu, joka jo ihan hyvin ajaa asiansa. Ihan niitä kaikki halvempia piitavan ketjukatkaisijoita en suosittele, niissä se piikki ei kestä. Eli ketju pannaan tähän ketjutyökalun hahloon vaan kohdalleen sillä, että tämä lähtee sitten tämä työkalun tappi painaa ulos yhtä niveltä tuosta ketjusta ja vähän tämä vaatii voimaa, mutta ei nyt mitään ihan hullun lailla tarvitse, niin se kyllä lähtee sieltä irti ja meillä on sitten ketju valmis yhdistettäväksi, asennettavaksi pyörään. Tässä oli meidän ketjuhommat tänään. Kiitos kun kattelit. Jos tykkäät, että Velogi-kanavalla pitäisi olla vastaisuudessakin tämän tyyppisiä videoita, niin paina peukkua ylös ja tietysti tilaat kanavan, jos et ole jo tilannut. Jos kuitenkin painat alapeukkua, niin kerro ihmeessä minkä takia, niin tiedetään ottaa opiksemme. Nähdään taas ensi videolla. Morjes.